Saanko mä tota mennä tota paperia? Paperia. Tää mene pois. Paperia. Mene pois. Paperia. Mene pois. Saanko tota paperia alhaas? Kiuas kauas! Koska Tero lähtee kaupungin manneja turpaan. Ai mitä? Älä tuu tänne ikinä. Saanko mä nenää liilan? Nenää liila. Älä tuu ikinä tänne. Joo, anteeksi. No niin, joo. Joo, loppu. Ai vittu. Mitä vittua? Älä tuu tänne ikinä. Vai saatana. Hei, sä paskoit mun lasit. Mitä helvettiä? Voi vittu. Sä paskoit mun silmälasit. Joo, mä lähden. Sä paskoit mun silmälasit. Voi vittu. Nyt on enää poskelu. Voi vittu. Voi vittu. Voi helvetti.